näytän ihan niin vasemmistolaiselta kuin Teppo, kun mä oon kuivia ja muuta. Kamasaasta on vielä raippaa. Mä tietysti voin niinku yleisesti ottaen sanoa, että niinku yleinen näkökulma, mistä mä lähestyn tätä kysymystä, on se, että mä ajattelen, että raha on nykyyhteiskunnassa keskeinen vallan tai komennon muoto. Raha ei myöskään ole millään tavalla neutraalia, vaan rahalla, rahajärjestelmän luonteella ja rahan huomisen mekanismeilla on täysin olennaisia vaikutuksia myös niin kuin tuotannon ja työn järjestämisen tapoihin ja ihmisten elämän mahdollisuuksiin ja niin edelleen. Mä yritän niin kuin lähestyä tätä kysymystä tästä Huey for the People, siitä näkökulmasta ja tietysti kysymystä ylipäätään rahapolitiikasta ja muustakin. Mä esitän nopeasti aluksi vielä muutaman huomion tästä niin kuin nykyisestä epäkonventionaalista rahapolitiikasta tai määrällisestä kevennyksestä, minkälaisia sen vaikutukset näyttää mun näkökulmasta olevan. Patricia niitä kävi tuossa, mutta mä heitän muutaman jotenkin tuollaisen pointin, mikä mulla on vielä tuli mieleen. No se tietysti niin kuin noista mun mielestä sekä Suomen Pankin kaavoista että sitten sun kaavoista kävi ilmi, niin Yhdysvalloissa kuin Euroopassa kuin Japanissa näiden niin sanotusti rahaelvytysohjelmien näkyvimmät vaikutukset, tai suurimmat vaikutukset on ollut osakemarkkinoilla. Ne on johtanut osakeindeksien todella suuren kasvun, ainakin niin kuin suhteessa niin sanotusti kansantuotteen kasvun tai työllisyyden kasvun. Muuhun se niin kuin vaikutukset on ennen kaikkea siellä, tai sitten ne on asuntomarkkinoilla, niin Pohjois-Euroopan asuntomarkkinoilla asuntojen hinnat on nousseet hyvin voimakkaasti. Tilanne näyttää siltä, että yritykset ei halua ottaa luottoa investointeihin, uusiin investointeihin, ei kotitaloudetkaan kahdesti uskalla investoida mihinkään muu kuin ehkä mahdollisesti asuntomarkkinoiden näkökulmien perusteella asuntoihin. Silloin jos nämä ohjelmat onnistuu laskemaan korkotasoa ja sikäli helpottaa luototusta, niin mihin näitä luottoja on ennen kaikkea käytetty, niitä on käytetty. Erittäin paljon suuret yritykset käyttäneet niitä omien osakkeidensa niin sanottuja takaisin nostoon buybackkeihin tai sitten niitä on käytetty asunto. Erityisesti ei niinkään edes kotitalouksien asunnon nostoihin, vaan kiinteistö sijoittuneet. Yhdysvalloissa on välillä iloittu hirvittävästi siitä, että nämä ohjelmat on parantaneet asuntomarkkinoiden kehitystä, mutta siellä ei nimenomaan suurimman osan näistä ostoista, hinnan nousuja, joten sitä ostoista on tehnyt tämä näkyy hyvin suoraan esimerkiksi tämä vaikutus osakemarkkinoihin viime perjantaina 29.1. sen jälkeen, kun Japanin keskuspankki ilmoitti talletus negatiivisesta korosta ja muutenkin ikään kuin rahapolitiikan löysintämistä taas. Mitä tapahtuu? No ensinnäkin tietysti Japanin osakemarkkinat kääntyy nousuun, mutta ei pelkästään Japanin, vaan myös Euroopassa osakeindeksit nousee voimakkaasti, koska kaikki eurooppalaiset sijoittajat odottaa, että sitten selväksi ne myös Draghin ja EKP:n täytyy löytyä rahapolitiikkaansa seuraavassa kokouksessa ja se tulee taas johtamaan. Niin kuin mekanismin varmaan viime kädessä on jonkinlainen konventio, nykyään kaikki osakemarkkinoilla on sieltä, että uskoo, että rahapolitiikan löytyminen johtaa. Eli ne välttämättä tarvitse olla mitään sen suorempaa mekanismia. Sen ei ole näistä näkökulmasta. Mutta mikä sitten tietysti on, niin kuin, jos nykyisen määrällisen kevennyksen vaikutuksen näkyy osakemarkkinoilla ja mitä niiden keskeinen niin kuin suora vaikutus tulonjakoon on. Se on tietysti ollut erityisesti Yhdysvalloissa, ja varmaan tulee olemaan myös Euroopassa. Ja pidemmällä menee, niin se on tulon ja epätasa-arvoisuuden kasvu. Koska erityisesti Euroopassa vielä enemmän kuin Yhdysvalloissa osakemarkkinoilla on tietysti äärimmäisen keskittynyttä. Se menee niin taas rikkaimmille kotitalouksille. USA:ssa viimeisimpien tietojen mukaan niin kotitalouksien mediaanitulo on edelleen noin 8% matalammalla kuin vuonna 2007, ja sitten niin kuin tulojen kasvusta talouskriisin aikana noin 95% arvioidaan minne rikkaimmalle 4%. Tästä tietysti johtuu suoraan, niin kuin Patricia sanoi, että kulutuskysynnän kasvua ei mistään hirveän paljon saa aikaiseksi sen takia, että varakkaimmat kotitaloudet ei tule paljon lisää kulutusta, vaan kuitenkin. Mitä se moni täällä vielä oli? Tämä siis tilanne on joka tapauksessa se, että niin nykyiset rahapoliittiset toimet näyttää ainoastaan johtavan tuloerojen kasvun. Sitten mä jostain törmäsin niin vaan tästä EKP-ohjelman onnistumisesta, mä törmäsin tällaiseen lukuun, niin esimerkiksi
sulla jotain näkemystä, mä en saa mitään kauhean verifioitua. Oli vaan jonkinlainen väite jossain tämmöisessä talouskolumnissa, että noin 80% tästä luodusta keskuspankkirahasta palaa suoraan talletuksiin EKP:n negatiivisesta talletuksesta puolen. Näyttää niin onnistuva niin huonosti. Mä en tiedä, mä en onnistunut tosiaan tarkistamaan tätä, mistä kauhean luottavasti lähtee. Mutta joka tapauksessa niin idea on se, että jos halutaan jollakin tavalla niin rahajärjestelmän kautta lisätä kulutuskysyntää, jonka heikkous näyttää tällä hetkellä, vaan niin joka puolella globaalin talouden keskeinen ongelma, niin pitäisi tehdä jotakin muuta kuin yrittää kasvattaa yritysten luottamusta, koska se ei onnistu. Ja tämän niin kuin, taustalla on tietysti varmaan tämä niin kuin keynesiläinen talouskehitys. Tosiaan niin tämä heikkous kysyntätilanne osoittaa minun nähdäkseni, niin siinä on myös tämmöisiä rakenteellisia syitä, vaikka ne on hyvin erilaisia kuin valtavirran taloustieteen ajatukset rakenteellisista ongelmista. Ja sen takia mä ajattelin, että sitten tämmöisen QE for the People-ohjelman pitäisi kuitenkin jollakin tavalla muodostua myös pysyvämmäksi. Se tietysti tarkoittaisi myös siitä, että niin avataan jollakin tavalla tämä kysymys tai konflikti on nykyisen rahoitusjärjestelmän luonteista ja sitä pyritään jollakin tavalla muuttamaan. Mutta niin kuin esimerkiksi tuossa muistaakseni loppuvuodesta jossain vaiheessa Martin Wolf Financial Timesin toinen päätalouskolumnisti, josta itse asiassa molemmat Financial Timesin keskeiset talouskolumnisteista Wolfgang Münchau ja Martin Wolf nykyään kannattaa melko äänekkäästi tämmöistä suoraa rahan jakamista Euroopassa. Esimerkiksi kansalaisille Münchau oli sitä mieltä, että EKPn rahapoliittiset elvytystoimet ei tule onnistumaan ja ainoa vaihto, jos lähdetään ensin 5 tonnia jokaiselle euroalueen kansalaiselle. Jos ei sekään riitä, niin toiset 5 tonnia. Tämä on kuitenkin niin Financial Times, joka nyt ei varsinaisesti ole mitään kommunistinen kommunisteilla. Se väitteitä tai ehdotuksia, joita ei olisi varmaan kukaan, mutta on odottaa 10 vuotta sitten tässä tietysti globaalin talouskriisin jatkuminen on muuttanut aika lailla niin odotushorisonttia. Mutta Wolf tietysti toisessa kolumnissa, jos se hahmottaa tätä taustaa, niin se vaan viittaa siihen, että ei pelkästään kriisin aikana, vaan myös jo niin kuin ainakin koko 2000-luvun tai ainakin vähintään 90-luvun lopun Aasian kriisin asti, niin yrityssektori on kaikissa OECD-maissa Ranskaa lukuun ottamatta tuottanut valtavia ylijäämiä. Yrityssektori koko ajan tässä ylijäämäinen sen investoi. Vähenee huomattavasti niin investoinnit kiinteän pääomaan kuin työpaikkoihin. Ja sen takia niin kun näyttää siltä, että jos talous halutaan saada kasvamaan, niin jonnekin muiden sektorien täytyy olla alijäämässä tai kulutushankkeella. Ja sitten niin kun mun mielestä kuitenkin jotta me voitaisiin tarkastella niin kun tavallaan sitä, että mitä pitäisi tehdä näiden ongelmien korjaamiseksi, pitäisi tarkastella niitä syitä siellä myös työn ja tuotannon järjestämisen rakenteiden tasolla, eikä niin pelkästään rahatalouden abstraktien virtojen tasolla. Sitten Wolf kysyy, että mistä tämä yrityssektorin krooninen ylijäämäisyys investointien väheneminen, joka on tosiaan siis niin Wolfin kaivamien tilastojen mukaan tapahtunut kaikkialla muualla paitsi Ranskassa, niin mitä se syynä on. Ja tämä Wolf korostaa, että tämä on tapahtunut voittojen jatkuvasta kasvusta tai voittojen suhteellisen korkeasta kasvusta huolimatta. Ongelma ei ole näillä yrityksillä rahan puute. Voitot ja tällä hetkellä suurilla yrityksillä globaalilla tasolla on valtavasti rahaa kassassa, niin muistaakseni noin 4 biljoonaa oli joku arvio niin varmaan kaikkein suurimpien yritysten kassalla. Ja sitten tietysti niin matalien korkojen tilanteissa oli mahdollista investoida. Mitä ne rakenteelliset syyt? Wolf arvelee kyse on ikääntymisestä ja sitten tietysti tuotannon siirtymisestä matalapalkkomaihin ja sitten kolmanneksi teknologian kehityksestä, joka vähentää niin investointien tarvetta kiinteän pääomaan. No, mä ajattelen, että nämä niin kuin tavallaan varmasti pitää paikkansa, mutta nämä on myös jonkinlaisia oireita tietynlaista tuotannon luonteen muutoksesta. Siitä, että yhä suurempi osa niin tuottavasta työstä ja tuotannosta tapahtuu tällä hetkellä niin kuin rahallistetun talouden ulkopuolella ja perinteisen palkkojenkin ulkopuolella. Mä en niin kuin mene, koska tässä ei ole kauhean paljon aikaa, niin mä en mene niin pitämään koko juttua, miten mä oon 10 vuoden
aikana puhunut työn tuotannon muutoksesta, mutta jos nyt katsotaan niin nykyajan keskeisiä tuotannon aloja, esimerkiksi muutama päivä sitten Hesarissa oli joku tällainen juttu, jossa korostettiin sitten muuallakin, että mikä on nykyään maailman kuumin yrityssijoittaja ja sitten minkä yrityksen markkina-arvo on suurin. Se on Google. Mitä Google tekee? Se muodostaa algoritmin, joka perustuu suoraan niin nettiä käyttävien ihmisten klikkauksiin. Tosiaan se Googlen keskeisin tuote ei synny siellä yrityksen sisällä, vaan se perustuu niin yrityksen ulkopuolinen käyttäjien klikkaus ja niiden hyödyntämiseen. Tämä näkyy esimerkiksi siinä, että nykyään Google on niinku se malli, jota kaikkien yritysten pitäisi noudattaa. Luette kansainvälisiä talouslehtiä, puhutaan koko ajan siitä, että autofirmat yrittää käyttää Google-tuotantomallia. Ja ne ulkoistaa mahdollisimman paljon, ei pelkästään Kiinaa, vaan kuluttajia. Tietysti Ikea on niin. Ikea toimii tavallaan Google-tuotantomallilla. Tehkää te itse nämä huonekalut. Mitään vaan brändiä. Tämä näkyy esimerkiksi siinä, että Yhdysvalloissa Googlen liikevaihto työntekijää kohden on noin $1,000,000, kun keskimääräisen erityisesti pienen amerikkalaisen yrityksen liikevaihto työntekijää kohden on 100 000–200 000 dollaria. Eli liikevaihto työntekijää kohden on 5–10 kertaa suurempi. Silloin on tietysti selvää, että sieltä ei niitä työpaikkoja hirvittävän paljon tule. Ainakaan sellaisia, joista maksettaisiin kovin korkeita palkkaa, muuta kuin sitten tietyille huippuosaajille, muutamalle huippuosaajille Google-tuottajille ja rahoitussuunnittelijoille tai muille. Muille työpaikkoja ei näistä hirveästi synty, vaan muuta kuin sitten tämmöisille matalapalkkaisille palvelualoille, joille työntekijät toimivat sitten Google-tuottajien palveluille. Vähän käsittää. Sitten erilainen työn prekarisaatio näkyy hyvin selvästi myös euroalueella, jossa kun esimerkiksi euroalueen talouden korostetaan alkaneet kasvaa nopeammin. Tietysti huippuesimerkki, jota aina edelleenkin korostetaan, on Espanja, jonka nimellinen talouskasvu on vuodessa suurta viime vuosina noin 3%. 3%, vaikka Espanjankin BKT on absoluuttisesti edelleen maailmalla. Niin mitä Espanjassa sitten, minkälaisia on Espanjassa syntyneet uudet työpaikat? Usein työsuhteiden keskimääräinen kesto on muistaakseni 4 päivää. Tietysti silloin, kun Espanjan hallitus kehuu luoneensa 1,000,000 työpaikkaa, niin se on vaikea, että samalle tyypille voidaan tulla 100 työpaikkaa vuodessa. Kauhean monta tyyppiä ei tarvitse tehdä työtä. Silloin näyttää, että myöskään tällä perinteisillä yrityksillä ja niiden kautta vuodella työpaikalla ei ole samantyyppistä tuojelua vai kysyntää puolella vaikutusta. Suomessakin nähdään nykyään itsensä työllistäjät ylivoimaisesti suurin, eniten kasvavat. Työntekijäryhmä kasvaa monta prosenttia vuodessa, huomattavasti nopeammin yritysten työntekijöitä. Ja tietysti perinteisistä työllistävistäkin yrityksistä, niin pienet yritykset työllistää huomattavasti enemmän työntekijöitä liikevaihtoa kohden kuin suuret. Siellä on tietysti ylipäätään yleisenä näkökulmana voidaan sanoa, että jos Euroopan keskuspankki haluaa kasvattaa kysyntää euroalueella, ja investointeja, niin pitäisi pyrkiä tukemaan mahdollisimman pieniä yrityksiä, jotka olisivat työpaikkoja. Tietysti silloin ajattelin, että tein tietysti erityisesti erilaisia itsensä työllistäjiä tai mikroyrittäjiä, niin kuin jokaisesta pitäisi tulla tietynlainen yrittäjä, joka riippumatta siitä, minkälaisessa juridisessa työsuhteen muodossa työskentelee, joka pitäisi kuitenkin olla jonkinlainen mahdollisuus mikroyrittäjä, maksaa koulutuksen velaksi investoi omaan terveydenhuoltoon se markkinointi ja niin edelleen. Pitäisi EKVn ruveta maksamaan jonkinlaista yritystukea mikroyrittäjille tai itsensä yrittäjille. Ja mä ajattelen tätä tämmöistä QE for the people-tyyppistä ratkaisua nimenomaan tämmöisenä mikroyrittäjätukena tai starttirahan tavallaan, jos nyt nykyään jokaisesta halutaan tehdä oman itsensä yrittäjiä, joka tapauksessa on keskeisiä tuotantomuotoja ja muut kuin suurissa teollisuusyrityksissä työ. Ja tietysti ajattelin, että jollain tavalla tämä nyt on sitten tämmöinen laajempi tuotantoketju ja sen kautta sitten rahoitusketjujen muutos on se syy sille, minkä takia mistä näyttää koko ajan, minkä takia finanssi- ja talouskolumnisteistakin näyttää siltä, että perinteiset teollisuusyritysten kautta toimivat elvytysyritykset ei olekaan toimi, vaan ainoa vaihtoehto
on riippumatta, mitä sen niin riskit tai seuraukset on, niin ainoa vaihtoehto esimerkiksi euroalueella kulutuskysynnän kasvattamiseksi sen kautta talouskasvun parantamiseksi näyttää olevan hyvin monen tyypin mielestä pelkästään tämä rahan jakaminen suoraan jossakin muussa kansalaisille. Mä en, niin kuin, missä muodossa se toteutetaan, niin se on, kyllä mun mielestä niin olennaista on se, että jos me verrataan näitä tekoälyttelemään ideoita siitä, että okei, me niin voidaan tietysti niin keisiläinen yleinen näkökulma on se, että meidän pitäisi tukea julkisia investointeja ja rahoittaa julkisia investointeja, jotta me saadaan niiden kautta sitten. Että okei, tämä on periaatteessa hyvä idea, mutta mun mielestä olisi aina myös niin tärkeää, koska mä nimenomaan korostan tätä, että meidän niin työn ja tuotannon järjestäminen tavat on myös keskeinen. Tavoite pitäisi tarkastella. Tässä mielessä hyvä niin näkökulma niin on peräisin Marxin, niin kuin ehkä huomaatte, että me pitää tarkastella sitä, myös sitä työn ja tuotannon järjestäminen tavoitteella. Että me pitäisi, jos me niin vaaditaan keskeisiläisiä investointeja, me pitäisi myös katsoa, että minkälaista se työvoima on, joka siellä on niin ilman työtä tai ilman tuloja. Ja hirveän usein niin vasemmistolaiset keskeisiläiset taloustutkijat, jotka vaatii investointiohjelmia, niin vaatii niin puhua näistä vanhoista tämmöisistä New Dealin aikaisista ideoista, että rakennetaan teitä tai rakennetaan lentokenttiä. Se on tietysti ihan totta, että Jenkeissä tai Saksassa tieto on ihan vastuuneet, mutta se on korjaa. Se ei tietysti, niin kuin, jos me ollaan tilanteessa, jossa Suomessa on Nokian ulospotkimia graafikoita tai insinöörejä työttömiä, niin laitetaanko me nyt ne sitten rakentamaan teitä tai lentokenttiä? No ei. Pitäisi niin katsoa oikeasti, että mikä tyyppistä se työvoima potentiaalia uudessa tapauksessa hyödyntää. Silloin tietysti niin kuin, ei voida niin kuin, pelkästään ajatella lentokenttien rakentamista tai teiden rakentamista. Niin mun nähdäkseni monella tavalla nykyään ongelma tietysti on niin kuin, siinä, että on hyvin vaikeaa niin kuin, tämmöisillä uusilla kasvualoilla, niin kulttuurialalla tai sitten vaikka terveydenhuoltoalan pienyritykset ja palvelut, tämmöistä on vaikeaa jotenkin etukäteen täysin kontrolloidusti hahmottaa, että minkä tyyppistä toiminnasta tulee kannattaa, mistä syntyy innovaatioita ja niin edelleen. Tämmöinen yleisesti tavallaan ylhäältä päin, tai ei niin siltä ole ylhäältä päin, vaan suoraan ihmisille niin ilman mitään noista suoraan velvoitetta suunnattu raharuiske olisi se tapa, jolla voi ainakin yleisesti ottaa parantaa ihmisten toimintamahdollisuuksia myös niin sitten uudenlaisten työtapojen ja tuotantotapojen kehittämisen mahdollisuuksia. Tavallaan niin Friedman ja kumppanit puhuvat näistä helikopterirahasta, mutta se niin termi, miten meidän kääntää se termi ympäristö, että se on ehkä osuva siinä mielessä, että sen sijaan me yritetään jotenkin niin tukea jotenkin yksittäisille yrityksille rahaa ja ennakoida, että tuosta tulee niin selvää menestystä tekee. Se pitäisi vähän sillä tavalla niin kaataa vaan taivaalta kaikille sitä rahaa, koska me ei voida niin tein pari kysymyksen sillä, että jos olet ajateltu niin, että tämä seniorakeet tuo jaettaisiin vaan suoraan kaikkien kansalaisten kesken perusvaltaan ja sitten tavallaan rahaa poistettaisiin tiedosta esimerkiksi haittaverkuuteen kaiken muun tämmöisen kautta. Tavallaan tämä pysyisi kontrollissa ja niin tasotus on näkyy pysyisi kontrollissa. Niin on, siis sanotaan tietysti Patrici oli laskenut tämän, että periaatteessa nykyinen elvytysohjelma, jonka pituutta nyt, tai siis tämä kvantitatiivisio-ohjelma, joka sitä koko ajan näyttää siltä, että kestoa tullaan pidentämään, kun tuota inflaatiota otetaan, ei koskaan saavuteta. Ja jos nyt tällä hetkellä voitaisiin niin finanssimarkkinoiden sijasta suunnata euroalueen niin kansalaisille, se vastaisi noin 240 euroa kuukaudessa, niin jatkuvan tullaan. Jos se lisäksi laskettaisiin olemassa olevat sosiaaliturvamenot ja sitten niin kuin se, että suurituloisimmilta progressiivinen verotus käytännössä leikkaisi osan kasvavasta tulosta pois, niin mä luulen, että se niin kuin, että kaikkein yksinkertaisesti järkevintä olisi muuttaa se jatkuvaksi perustuloksi. Se on niin kuin, 500 euroa. Niin, no, se nyt. Tietysti jos me laskemme Suomessa siihen olemassa olevan sosiaaliturvamenot, tai sen taso, niin sen varmaan voisi olla jonkin verran korkeampi. Täytin numero 68. Niin, no, mutta sehän on tällä hetkellä, jos me jätetään se 60, tai sehän on tällä hetkellä enemmän kuin 60 miljardia. Mutta siis niin kuin se velkakirja ostoihin käytetty rahamäärä. Se on tietysti niin kuin on sitten eri asia se, että sä lasket sen kautta, että se ei lisää suoraan niin kuin lavean rahamäärää. Mutta jos me yksinkertaisesti niin kuin
pistetään se EKP:n kuukaudessa velkakirjan ostoihin käyttämään rahamäärin, että se jättäisi suoraan kansalaisille, niin se olisi semmoinen 200 miljoonaa euroa kuussa ilmeisesti tällä hetkellä. Ja tietysti jos me niinku lasketaan se sitten se tavallaan lisäyksenä niihin menoihin, joita nyt käytetään sosiaaliturvaa, niin ei mun mielestä se niinku, ei näytä laikaan täysin mahdottomalta, että se voitaisiin käyttää nimenomaan perustulorahoittamiseen. Nimittäin tänne päätyy jo joku taloussanomissakin ilmeisesti pohdiskelemaan. On tietysti niin kuin kysymys inflaatiosta, niin siihen mä en mene siellä sen enempää, jatketaan niin keskustelua, koska tässä ei tehdä 20 minuuttia, mutta tietysti ensinnäkin tällä hetkellä, että EKP yrittää nyt kohtaa inflaatiota, ettei musta nyt täysin semmoisen suorana argumenttina, niin mä oon toiminut nyt sen nostaa esiin, mutta toinen tietysti kysymys on se, että se niin kuin säkin viittasit siihen, että se niin kuin inflaatio ei kuitenkaan suoraan, ei ole suoraan sidoksissa rahan määrään, jollei se johda niin suuren kulutuskysynnän kasvuun, että se nostaa kaikkien tuotteiden hintoja, niin se ei välttämättä sinänsä aiheuta inflaatiota, vaan sinänsä kyse muista taloutta ja esimerkiksi erilaisista suhteista, joita mä nähdäkseni on valtasuhteita, mutta mä ajattelin kuitenkin tätä niin kuin omasta näkökulmasta esillä, perustulon rahoitusta ei pelkästään niin kuin, tavallaan teknisenä kysymyksenä, vaan myöskin semmoisena niin kuin poliittisena vaatimuksena, jonka kautta me voitaisiin niin kuin, ruveta kyseenalaistamaan nykyisen rahoitusjärjestelmän perustaa, koska on vähän hankalaa ehkä hahmottaa sinänsä semmoista, että kun nyt käytännössä keskuspankit rahoittaa erityisesti finanssimarkkinoita, pelastaa pankkeja ja kohottaa osakekursseja, ja sitä rahoitusjärjestelmää pitäisi jollakin tavalla keskuspankkisesti muuttaa. Niin kuin, ei, finanssipankkirien vaan prekaarien työläisten elämän parantamisen, niin mä ajattelin perustulun semmoisen vaatimuksen, jonka ympärille voidaan sitten muotoilla jonkinlainen ohjelma rahoitusjärjestelmän lisäämisestä. Sen lisäksi mä tietysti ajattelin sitä yksinkertaisesti siitä, että työntekijöiden neuvotteluaseman parantamisen kautta, millä sitten toisaalta nykyään mun nähdäkseni kyllä näyttäisi olevan olennainen positiivinen vaikutus myöskin globaaliin talouteen siinä mielessä, kun on melko selvää, että kysynnän heikkous on keskeinen talouskriisin jatkumisen syydä. Esimerkiksi Japanissa me ollaan ollut niin kuin, tilanteessa, jossa Japanin hallitus yrittää hyvin voimakkaasti lisätä kotimaista kysyntää, koska se on Japanin taloudelle välttämätöntä, kun kaikkia ympärillä Kiinan talouskasvu hidastuu. Muuten Japanin hallitus on toiminut jotenkin lisätä kotimaista kysyntää. Ja sitten me ollaan tilanteessa, jossa esimerkiksi Japanissa niin kuin, välillä hallitus vaatii ammattiliittoja, että voisitteko te nyt lakkoilla, että mä tuomaksin jollakin tavalla, kun mä yleisesti ottaen Marxilta, niin musta tämä kapitalistisen maan hallitus vaatii ammattiliittoja, voisitteko te lakkoilla, että me saataisiin vähän palkankorotuksia ja lisää kysyntää. Se näyttää hyvin omituisilta tilanteilta, kun me pitäisi keksi jotain niin kuin, innovatiivisia tapoja työntekijöiden neuvotteluaseman parantamiseen, niin mä en ole enää puhunut perustuosta tämmöisen ideana. Jätetään tähän, niin jäädään vielä. Kiitos. Haluaako puhujat ensimmäisenä vastata johonkin toistaiseksi kommenttiin tai kritiikkiin? Kyllä, jos saa aloittaa.